mamma mia, una pelle mi no. Pari tänään pelaillaan vähän onlinea. Mitäs me tänään oikein tehtäisiin?
Sitten mennään vähän kasinolle. Tää video oli tässä.
tiedä, milloin mä kuvaan videota. Videota jälleen, mutta tota... hirveesti motivaatiota. Nähdään ensi videossa. Ja näin. Kiitos, että katsoit videon. Ja... ja näin. Nähdään ensi kerralla. Se on täällä erää. Moi moi!